Kiitoksia kaikki. Me tosiaan palataan tästä sote-isoista asioista takaisin tähän LAPE-muutostyön tekemiseen pariin. Miten teemme ja juurrutamme muutosta LAPE-viestinnällä? Miksi puhun tästä juuri nyt? Oikeastaan minulla on kolmekin syytä. Yksi on se, että olemme täällä LAPEn johdossa tunnistaneet, että tämä viestintä on ollut jossakin määrin meidän heikko kohta. Me ei ole siinä oikein toimittu niin hyvin kuin oltaisiin voitu, ja niin kuin tiedostamme sen ja koitamme parantaa tahtia. Ja no toiseksi niin ollaan tässä LAPEssa sellaisessa vaiheessa, että maakuntien muutostyö on tavallaan niin kuin pääsemässä täyteen höyryyn. Nämä sote- ja maakuntauudistukset on meneillään, kunnissa tehdään päätöksiä. On tärkeää, että me saadaan se LAPE-viesti aiempaa tehokkaammin nimenomaan niin kuin kuntien, maakuntien, sote-päättäjien ja vaikuttajien ja myöskin suunnittelijoiden ammattilaisten tietoon. Ja sitten kolmantena se tilanne, että taikka nyt alkuvuoden aikana, että opetuskulttuuriministeriö ja sosiaali- ja terveysministeriö yhdessä ovat niin kuin vahvasti, hyvin niin kuin voimakkaasti lähteneet tätä tekemään, on niin kuin tuonut sen tarpeen, että meidän täytyy niin kuin käydä nämä asiat läpi niin kuin yri hallinnon alojen, että meillä on niin kuin selvä yhteinen viesti, että mitä me ollaan tekemässä. Ja jos ajatellaan sitä, että no miten me teemme sitä lasten, nuorten, perheiden hyvää arkea yhdessä, lähellä, niin tämä LAPE-muutostyö on paitsi semmoista tavallaan tätä palveluiden innovointia ja tekemistä ja säätämistä, niin tämä on myöskin vaikuttamista. Että tämä on tietyllä tavalla niin kuin vaikuttamisohjelma. Ja tämä on myöskin kumppanuuksien luomista. Kumppanuudet eroaa yhteistyöstä sillä tavalla, että kumppanit niin kuin jakaa yhteiset arvot, yhteiset tavoitteet. Kumppaneilla voi olla niin kuin ihan erilliset rahapussit, ihan eri budjetit. Niiden ei ole mikään pakko laittaa niitä rahoja yhteen. Mutta sen takia, että he näkevät, että hei, tässä on järkeä. Tässä on minulle hyötyä, tässä on molemmille hyötyä. Tämä kannattaa. Me pannankin nämä meidän rahat ja henkilöstöt ja paukut yhteen ja tavoitellaan tätä yhteistä tavoitetta. Eli yksinä yksi on enemmän kuin kaksi. No tämä on verkostoissa johtamista, tavallaan semmoista niin kuin myyntityötä, että on monenlaisia toimijoita, joille te joudutte niin kuin myymään sitä, että meillä on nyt tämmöinen LAPE, ja mitä tästä sinulle olisi niin kuin iloa, hyötyä, mitä sinun asiakkaille, lapsille, nuorille, ja jolloin tavallaan niin kuin täytyy löytää se win-win-tilanne, se kumppanuus. Ja se on myöskin niin kuin sitouttamista. Ja se sitouttaminen tietenkin liittyy siihen juurruttamiseen. Että joku asia, vaikka ei sitä ole niin kuin lailla säädetty, että se tehdään näin, niin jos riittävä määrä ihmisiä on niin kuin korvien välissä sitoutunut, että tässä on järkeä, niin se kuitenkin niin kuin juurtuu ja niin kuin jatkuu. Eli, ja tähän kaikkeen tarvitaan siihen tilanteeseen ja sidosryhmille sopivaa, vaikuttavaa viestintää. No vielä vähän toiselta kantilta, että miten LAPEn muutosta saadaan aikaa, että otin tuohon tuollaisen mitali jostakin lasten nappulakisoista, että miten meillä olisi sitten mitalit kaulassa 2020, että asiat olisi mennyt niin kuin hyvin, niin kun valtion, tavallaan valtiovallan puolelta tehdään, niin tietenkin voitaisiin sanoa, että okei, no me säädetään nyt tämä laki, että tämä laki pakottaa kaikki, velvoittaa tekemään näin. No joissakin asioissa sitäkin tarvitaan. No voidaan ajatella, että no me annetaan nyt nämä rahat, ja että näillä rahoilla vallan muutos tapahtuu. Sitäkin tarvitaan, mutta tässä LAPEn muutoksessa niin kuin vielä enemmän ytimessä on se uusi asenne, verkostojohtaminen, toimintakulttuurin muuttaminen, osaamisen uudistaminen, vallan niin kuin se pään sisäinen muuttuminen ja sitoutuminen, yhteiskehittäminen ja oppiminen, johon liittyy se vaikuttava viestintä, jolla päästään myöskin niihin yhteistyöhön ja kumppanuuksiin. No sitten minä ajattelin, että vähän jossakin teoriakin täytyy olla, että opiskelin semmoista, tai Elina Hiltunen kirjoittanut semmoisen markkinoinnin oppikirjan, kun mitä tulevaisuuden asiakas haluaa, ja hän niin kuin pohti siinä sitä niin kuin muutoksen tekemisen prosessia, ja siinä oli tämmöinen Rogersin innovaatioiden diffuusion teoria, joka on samalta vuodelta, milloin minä olen syntynyt, se tuntui aika niin kuin hyvältä, niin että voitte tätä niin kuin tavallaan miettiä tämän kansallisen tason kannalta, mutta toisaalta teidän niin kuin oman maakunnan kannalta. Et usein kun joku juttu lähtee liikkeelle, on ensin sellaisia innovaattoreita, joita kaikki ajattelee, että onpa outo juttu. Et vaikka nyt, mulle tuli nyt mieleen, että Raisiossa laitettiin perhe
oliko se nyt perheohjaaja kirjastoon, niin kaikki, että onpa tosi outo juttu, että aika erikoista. Ja varmaan niin kuin monia muitakin tämmöisiä on ollut. No sitten tulee niin kuin tietty määrä mielipidevaikuttajia, jotka niin kuin ei ole niin kuin kylähullun maineessa, vaan on niin kuin tavallaan uskottavia ihmisiä, että, joo, että kyllä tämä on niin kuin järkevää, että tämä kannattaisi tehdä. Ja no sitten tavallaan heitä seuraa semmoinen tietty määrä niin kuin aikainen trendin seuraaja, jotka niin kuin katsoo, että ahaa, että noi kaikki mielipidevaikuttajat on tuota mieltä, että kyllä tuossa täytyy olla niin kuin järkeä, että me lähdetään niin kuin mukaan tähän juttuun. No sitten voi tulla se niin kuin tavallaan myöhäinen enemmistö, joka niin kuin tavallaan suostuu muuttumaan vasta sitten, kun on tarpeeksi painetta, että on, et tuntuu, että ei tässä niin kuin kehtaa olla pois, että kyllä tässä niin kuin, et pakkohan tähän on mennä mukaan. Ja sitten voi, niin kuin viimeksi on vielä varmaan niitä myöhäisiä omaksuja, jotka ei niin kuin muuta kuin pakon edessä, että, jotka tavallaan välttelee muutosta. Ja me voidaan ajatella niin kuin tätä lapea, että miten tämä tavallaan niin kuin, tämä lapsi- ja perhepalveluiden muuttaminen on mennyt, että eihän me niin kuin yhtäkkiä taivaasta tippunut tämä lape tähän, vaan että on tosi paljon kuntien, tutkijoiden hankkeita, selvityksiä, että miten nämä hajanaisuuden ongelmat ratkotaan. Niitä innovaattoreita on ollut liikkeessä todella paljon, varmaan osa teistäkin kuuluu niihin. No sitten oli riittävä määrä mielipidevaikuttajia, jotka kirjasi sen hallitusohjelmaan, että nyt niin kuin, koitetaan saada tämä lapsi- ja perhelähtöisemmäksi. Ja sitten tavallaan lähdettiin niin kuin, vierittämään sitä ajatusta maakuntiin. Varmaan osa teistä on näitä mielipidevaikuttajia, osa varmaan näitä innovaattoreitakin. Ja niin kuin on saatu riittävästi sitä kuntien, maakuntien tavallaan sekä myös näitä trendin seuraajia. Ja ehkä me nyt ollaan niin kuin, siinä vaiheessa, että meidän täytyy saada tämä, päästä niin kuin, tuonne tämän kaussin käyrän niin kuin tuonne ylöspäin menemään. Ja no sitten tiedämme, että tulee niin kuin uusi hallitus. Meillä täytyy olla tavallaan riittävän paljon näyttöä, että tässä on järkeä. Asiakkaat on sitä mieltä, että näinhän se tehdään. Et niin kuin Kari Ilmonen sanoi, että täytyy niin kuin näyttää, että tämä on tie, jolta ei ole paluuta. Että tästä kannattaa niin kuin mennä eteenpäin. Ja sitten tulee maakuntasote-uudistus, niin voi olla, että ihan loppuviimeksi ne kaikki viimeisimmät tulee mukaan vasta sitten, kun on kaikki niin kuin lait ja pykälät on kohillaan ja joku ohjaus sanoo, että ei ole muuta vaihtoehtoa. Ja tietysti voitte miettiä siinä omassa maakunnassakin, että minkälainen prosessi se teillä on se tämmöinen muutoksen tekemisen ja niin kuin muuttumisen tie. Ja niin kuin me ollaan tässä LAPE-hankesuunnitelmassa ihan alun alkaenkin sanottu, että emme niin kuin ajatellakaan, että me saataisiin joku valtaiset muutokset aikaan 2 vuodessa tai 3 vuodessa, vaan että se tähtäin on niin kuin ihan oikeasti asetettava sinne 2025 ja ehkä 2030. Eli tämä on niin kuin pitkäjänteistä työtä. Tämä ei ole hanke, vaan tämä on muutosohjelma. Ja tarkoituksena on nyt niin kuin vahvistaa tätä LAPE-viestinnän tukea muutokselle. Koitamme saada terävöittää meidän visuaalista ilmettä. Tuo yläpalkki tuolla, tuo vihreä on niin kuin siitä nyt niitä tavallaan suuntia. Se ei ole vielä ihan lopullinen, mutta tuohon suuntaan. Ja sitten olemme jumpanneet tässä elokuun aikana erilaisilla osallistavilla prosesseilla tämmöisen eri hallinnonalojen, eri toimijoiden, sivistystoimen, soteen yhteisen näkemyksen muutossuunnasta, eli tämmöisen, niin kuin me sanotaan, ydinviestipaperiksi. Niitä on tuolla jaossa, ja tähän me ollaan, niin kuin, tämä on, miten me sanoisin, että tämä on nyt meidän niin kuin virallinen kanta. Että ihan oikeasti me ollaan nyt tätä mieltä, että mitä me ollaan tekemässä. Ja tämä on tarkoitettu niin kuin nimenomaan päättäjille, vaikuttajille, ammattilaisille, että tässä me ei olla ajateltu mitenkään niin kuin lapsia, nuoria, vanhempia kohdeyleisönä. Et meillähän on ihan varsin hyvä esite lapsille, nuorille, jota voi edelleenkin käyttää, ja koitamme sen suunnan viestintää sitten varmaan tuossa ensi vuonna lisätä ja tuoda siihen lisää sitten välineitä. Meillä on myöskin tähän ministeriön johdon tuki, eli ministeri Saarikko tekee maakuntavierailuita tämän syksyn aikana ja on ilmoittanut, että jokaisella vierailulla niin kuin otetaan mukaan LAPE-toimijat ja sitten ikäihmisten kärkihankkeen toimijat
niin kuin vahvistetaan sitä viestiä, että nämä on olennainen osa sitä muutoksen tekemistä siellä maakunnissa ja soteen tekemisessä. Uudistamme noita verkkosivuja ja esitemateriaalia ja koitamme saada paremmin niin kuin toimimaan organisaation sillä lailla, että maakunnista meillä olisi tiedossa niin kuin viestintäyhteyshenkilöt ja me sitten niin kuin kansallisesti OKM ja STM ja näiden rajojen yli sitten koordinoidaan tätä toimintaa. Se ei ole valtionhallinnossa aina ihan yksinkertaista, mutta kyllä me siihen pystytään. No sitten tästä ydinviestistä. Jos teistä tuntuu nyt tämä, että tämähän on mulle ihan tuttu asia, että taasko tämä sama, niin onnitelkaa itseään, että silloin te olette sisäistäneet hyvin tämän asian, että sen voi ottaa niin kuin kertaus opintojen äiti. Mutta niin kuin ajattelemme näin, että tämä kaikkia kehittämiskokonaisuuksia, kaikkia toimijoita, sidosryhmiä, niin kuin yhdistävä ydinviesti on meillä, teemme lasten, nuorten ja perheiden hyvää arkea yhdessä lähellä. Ja toisella kotimaisella, vi skapar en bra vardag för barn, unga och familjer tillsammans nära dig. Ja niin kuin ajatus on, että miksi me sanomme hyvää arkea, että emme sano, että hyviä palveluita, koska ajatuksena on se, että niin kuin, oliko se Rimpelän Matti joskus kiteytti sen hyvin, että meidän ideahan ei ole se, että lapset ja perheet tulee meidän palveluprosesseihin, vaan että me viemme ne palvelut ja tuen sinne lasten ja perheiden arkeen ja kasvuympäristöihin, jollanko ne on myös heitä lähellä. Ja tavallaan sitä hyvää arkea kuvaa myöskin tuo motto, eli jokainen lapsi ja nuori tarvitsee lähelleen turvallisia välittäviä aikuisia. Eli lapsi kasvaa ihmissuhteissa ja yhteisöissä siellä arjessa. Ja tuo yhdessä kuvaa tietysti sitä, että yhdessä lasten, nuorten ja perheiden kanssa, eri ammattilaisten kesken, valtion, kuntien, järjestöjen, seurakuntien, yksityisten kanssa yhdessä ja niin poispäin. Ja tuo lähellä tarkoittaa ei vain, niin kuin, helposti tulee mieleen, että se tarkoittaa vain niin kuin lähipalveluita, että voi se sitäkin tarkoittaa, mutta se tarkoittaa sitä lähellä lasta ja perhettä olemista, eli se kohtaaminen rakentaa luottamusta, se on myöskin sitä lähellä oloa. Tai lähellä oloa on se, että voidaan käyttää verkon palveluita, digitaalisia palveluita, liikkuvia palveluita. Lähellä olo on myös se, että sitä poislähettämistä vältetään ja tuodaan se tuki ja palvelu sinne kasvuympäristöön. Eli, ja me vältämme, tässä nyt ei ole missään sanaa hanke. Ja me, vaikka tämä on kärkihanke, niin me ehkä nyt pikkusen niin kuin panemme sitä taustalle, että hanke, koska se tässä meidän toimintakentässä helposti niin kuin herättää vähän niin kuin väärän mielikuvan. Että mieluummin korostamme, että tämä on muutosohjelma, jolla tuomme lapselle ja nuorelle suotuisaa kasvuympäristöä sekä tuemme perheen hyvinvointia. Ja tämä on kokonaisvaltaista ja pitkäjänteistä ja uudistumme hallinto- ja ammattikuntakeskeisyydestä lapsi- ja perhelähtöisyyteen, mitä tässä aamupäivällä tosiaan käsiteltiinkin hyvin perusteellisesti. Tässä vielä muutamia näitä meidän tavallaan tämän. Te voitte ottaa tämän vaikka semmoiseksi, kun me ette pitää jonkun puheen tai no hissipuheen juttuhan se nykyisin aina, että kaikkeen pitää opetella, niin tästä voi kehittää jonkun hissipuheen sitten lapesta, että on tavallaan ne plakkarissa ne ydinasiat. Eli vaalimme kasvua tukevia ihmissuhteita niin kodissa kuin lähiyhteisössäkin, vahvistamme vanhemmuuden tukea ja monimuotoisten perheiden voimavaroja, tuomme oppimiseen iloa, eli tässä tulee se opetuskulttuuriministeriön puolen niin kuin anti, osallistamme lapset, nuoret, heidän vanhempansa, tavoittelemme yksilöllistä neuvontaa, ohjausta, kasvatusta, tukea ja hoitoa, sopivaa tukea oikeaan aikaan, johon tarvitaan kaikkien toimijoiden yhteistyötä. Teemme sitä kansallisesti ja alueellisesti, rakennamme siltoja, hyödynnämme tutkimustietoa, yhdessä olemme enemmän. Seuraamme sekä hyvinvointia että kustannuksia ja vallaan sillä kautta tuotamme sitten veronmaksajille iloa ja hyötyä ja toisaalta myöskin luomme myönteistä parempaa tulevaisuutta sillä, että lapset ja nuoret voi hyvin. Vähennämme lasten eriarvoisuutta, kun saamme palvelut toimimaan yhdenvertaisemmin. Ja tunnistamme lapsen oikeudet aikuisen velvollisuuksena, eli siitä, mitä aamulla puhuttiin. Ja meillä on tavallaan niin kuin uusi semmoinen
mä tiedä, onko se nyt slogan, mutta kuitenkin me kiteytetään, että me Lapessa ei tehdä niin kuin sotea, vaan me tehdään si-sotea, eli sivistystoimen soteen yhteistyötä ja sitä TEMiäkään unohtamatta. Tuossa tuli esille kotoutuspalvelut ja työllisyyspalvelut, jotka kytkeytyy tähän. Ja luodaan lapsi, nuori ja perhelähtöistä sisältöä ja palvelurakenteita sote- ja maakuntauudistukseen näillä eri keinoilla, joita meillä on käytössä. Ja tässä kansallisen muutostyön keskiössä, jos ihan lyhyesti vaan kertaan, on toisaalta juuri tämä toimintakulttuurin uudistaminen, josta aamulla keskusteltiin, parempi tietopohja lasten hyvinvoinnista, kustannuksista, lasten nuorten kokemuksista. Kannattaa muuten katsoa, THL:n kouluterveyskyselysivulla on nyt ihan uusinta LAPE-tietoa, jossa kerrotaan sijoitettujen lasten, maahanmuuttajalasten, sateenkaarilasten ja nuorten, vammaisten lasten ja nuorten hyvinvoinnista kouluterveyskyselyn tietojen perusteella. Asiakastiedon sujuvasta jakamisesta, yksi lapsi yhteinen suunnitelma tavoitteesta, kuulemme ihan kohta puolin, kun Teemu-Pekka tulee tänne. Ja monialainen palvelutarpeen arviointi on sitten siitä jatkoa. No sitten just tässä edellä me kuultiin tästä sujuvista yhdyspinnoista ja monialaisesta verkostojohtamisesta uusiin tarpeisiin. Ja tosiaan vielä tästä yhteistyöstä, ja me vaikutamme määrätietoisesti siihen, että tämä muutostyö jatkuisi myös yli hallituskauden. Ja maakunnissa sitten, nämä on teille tutut neljä kokonaisuutta, joita olemme koottaneet sanottaa sillä tavalla ymmärrettävämmin, eli perhekeskustoimintamalli verkostoi lapsiperheiden palvelut toimivaksi kokonaisuudeksi. Mukana elämässä on, kertoo juuri sitä niin kuin kohtaamispaikkaa, paikkojen avoimuuden näkökulmasta, ja tavallaan siellä nyt ollaan syntymästä asti ja äitiysneuvolassa jo ennenkin syntymää mukana siinä perheen arjessa. Varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos tukevat lapsen ja nuoren hyvinvointia, tavallaan mottona se hyvinvoiva lapsi oppii ja kasvaa. Erityis- ja vaativammat palvelut verkostoidaan paremmin keskenään, tuodaan lähemmäs arkea sekä peruspalveluita, ja siinä tuo yhdenvertaisuuden lisääminen ja myöskin osallisuus on hyvin keskeisessä asemassa, ja lastensuojeluosiohan kuuluu niin kuin isona kokonaisuutena tähän sisälle. Toimintakulttuuri uudistuu lapsen oikeuksiin ja tietoon perustuvaksi päätöksenteossa ja hallinnossa. Menemme kohti lapsille ja nuorille hyvää kuntaa ja maakuntaa. Ja ihan tässä varmaan aika lähiaikoina niin sinun just tämän paperin toisella puolella on näitä sitten avattu vähän enemmän kuin teistä moni, että jos on mukana vaikka jossain yhdessä näistä, niin ei välttämättä tiedä, että no mitä siinä toisessa kokonaisuudessa tehdään. Niin tämä niin kuin paperin tarkoitus on niin kuin auttaa sitä kokonaisuuden hahmottamista. Ja nettiin tuomme sitten näistä kokonaisuuksista myös niin kuin vähän tarkemman sen, että miten ja millä tavalla, montako maakuntaa, miten ihan konkreettisesti tehdään. Eli hyvää arkea yhdessä ja lähellä, niin sitä on tämä LAPE-muutos. Kiitos. Kiitos, Mari-Kaisa. Hyvä. Tässä kohdassa mä en anna nyt tilaa kysymyksille. Mä ajattelin, että joo. Eli tavallaan käytännössä mun mielestä te varmaan he voi laittaa tavallaan sitten näitä kysymyksiä ja ajatuksia, eikö näin? Joo, mulla jäikin sanomatta, että koitetaan saada jotenkin tätä tavallaan teidän ideoita siihen, että minkälaista kättä pidempään te nyt tarvitsette. Tämä nyt on vasta, kun me rutistettiin, tämä eilen illalla on varmaan niin kuin viimeiset säädöt tähän tehty, niin me ei kehitty tätä vielä kehittäminen hienoksi esitteeksi, mutta kyllä me tämä saadaan nettiin, että ei ole tarkoitus, että mutta tässä on tavallaan niin kuin ollut niin. Eli tämä tulee sähköisenä myös, eli te saatte kättä pidempään sitten kyllä käyttöönne. Joo. Että